Moikka kaikille, tässä Sielun salapoliisi. Nyt on tullut aika mennä vähän syvemmälle tämän kanavan aiheeseen. Eli tähän asti mä oon vähän niin kuin pohjustanut tämän kanavan varsinaista aihetta näillä erilaisilla tietoiskuilla traumasta, koska tässä pitää olla vankka teoriapohja mun mielestä olemassa sille, mitä mä aion sanoa seuraavaksi. Eli on olemassa kyllä paljon trauma-aiheisia kanavia, että jos on kiinnostunut vaan siitä teoriasta tai vaan psykologiasta, niin sit paljon katsottavaa riittää, mutta että tämän mun kanavan fokus on erilainen. Eli tässä mun kanavalla on fokuksessa tällainen epätyypillinen, jopa yliluonnollinen trauma. Eli mä oon sanonut aiemminkin, että on mahdollista traumatisoitua ei mistään tai jostain sellaisesta, jota ei muulle maailmalle ole tapahtunut tai ei ylipäätään ole olemassa. Ja mun mielestä tämä on kaikkein pahin tapa traumatisoitua, koska silloin kukaan ei validoi sitä sun kokemusta. Kukaan ei ymmärrä, että sä oot ylipäätään traumatisoitunut. Sitten validaation puutteessa sä vaan istut sit yksin kotona gaslighitettuna siihen, että sua itse asiassa vaivaa mikään, vaan että sä oot vaan hankala ja omituinen, vaikka sulla on kaikki trauman ja traumaperäisen stressihäiriön oireet ja sä tarvitset hoitoa ja apua. Joo, eli se miksi mä kerron tästä on se, että minulle itselleni kävi niin. Ja tästä ei ole tietenkään kiva eikä helppo puhua. Mutta mä ajattelen, että ehkä tästä mun kärsimyksestä voi olla jotain hyötyä, jos tämä tieto auttaa muita. Eli tosiaan itse koen, että traumatisoiduin yliluonnollisesta asiasta. Käytännössä siitä, kun mä tajusin vuonna 2012, että mä olen koko mun elämän ajan manifestoinut muille. Eli olen ollut pakotettuna manifestoimaan muille heidän unelmiaan ja hädin tuskin yhtään mitään itselleni. Olen hyvä manifestoimaan, mutta se on käytetty tuohon muihin ihmisiin se kaikki energia. Ja tämmöisen tajuaminen on tietysti järkyttävää. Siis samaan aikaan mä tajusin, että mä en voinut myöskään lopettaa sitä muille manifestoimista tuosta noin vain omalla päätöksellä. Eli mä tajusin, mitä mä tein. Ja se oli tällainen yliluonnollinen oivallus tai siis valaistumisen kokemus. Mutta samalla mä tajusin, että mun on pakko jatkaa, koska mä olin sotkeutunut tällaisiin sopimuksiin, jossa oli myös mukana muita tahoja kuin ihmisiä, muita tahoja kuin näitä lähipiirin henkilöitä, joille mä olin manifestoinut asioita. Eli toisin sanoen tässä oli mukana negatiivisia entiteettejä, pahan suopia entiteettejä, jotka kanavoi tätä mun manifestointienergiaa näille muille ihmisille ja heidän kautta itselleen. Eli kun mä tajusin, että mä en enää halua todellakaan manifestoida muille vaan itselleen, että mä en halua olla mukana tällaisissa sopimuksissa, niin voisit vaan noin vaan päästetykään irti. Eli sen sijaan mut pakotettiin edelleen manifestoimaan muille, mut pakotettiin manifestoimaan miehelle, jonka mä olisin halunnut itselleni, niin häät ja vauvat toisen naisen kanssa. Eli tämä on se juttu, mistä mä traumatisoiduin vuosiksi. Ja koska mä en suostunut manifestoimaan tätä myöskään vapaaehtoisesti, niin energia siihen otettiin mun kehosta, riistettiin vastoin mun vapaata tahtoa multa. Ja mä tulin siitä hyvin sairaaksi, moneksi vuodeksi fyysisesti sairaaksi, uupumusta, keuhko-ongelmia ynnä muuta. No tällaisen kertomista voi seurata, että moni haluaisi lähettää sut pöpilään. Mutta tämä on silti mun totuus. Ja mä oon käyttänyt about 13 vuotta aikaa sen tutkimiseen, että mitä mulle oikeastaan tapahtui ja miksi. Ja mä oon myös löytänyt vastauksia. Tämä työ alkaa nyt kantaa hedelmää, kun mä oon päässyt melko hyvin irrottautumaan noista sopimuksista ja vahingollisista kytköksistä, jotka pakotti mut manifestoimaan muille. Ja mä oon päässyt toipumaan näistä fyysisistä jutuista melko hyvin, mutta silti tämä työ ei ole vielä kokonaan ohi. Mä en ole 100% täysissä voimissa edelleenkään, mutta sinne edelleenkin tähtään täydelliseen toipumiseen ja täydelliseen vapauteen. Ja mä oon sitten päättänyt tulla ulos tämän asian kanssa, että en mä voi enää salatakaan tätä. Mutta tällä tavalla pienimuotoisesti tämä kanavahan on vielä pieni. Ja että kuitenkin sitten niin, että ne ihmiset, joiden tarvii löytää tämä tieto, niin he löytää tämän tiedon, he löytää tämän kanavan ja voin sitten mahdollisesti auttaa heitä. Eli mä aion nyt kertoa tämän mun tarinan täällä YouTubessa ja samoin myös mun kirjoissa. Eli mä oon nyt julkaisemassa kirjan nimeltä Sielun salapoliisi, mihin mä oon koostanut osan näistä mun viime vuosien kokemuksista vähän niin kuin romaanin muotoon muokattuna. Ja tämä kirja on tulossa siis tammikuussa ulos. Se tulee ensin Amazonissa e-kirjana. Sen jälkeen mahdollisesti jollain muilla alustoilla.
Ja sitten mä teetän siitä myös pokkariversion, jos kiinnostusta on tätä kirjaa kohtaan. Eli jos sua kiinnostaa tämä mun tarina, niin jatka videoiden kattelua ja seuraa tätä mun kanavaa tammikuussa, niin saat lisää tietoa tästä kirjasta ja voit tilata sen itsellesi, jos haluat auttaa viemään tätä mun työtä eteenpäin. Mut joo, tällainen pikku paljastusvideo tällä kertaa ja kiitos katsomisesta. Palataan seuraavalla videolla. Moi moi!